Mitä tästä tulee, kun te valmistutte? Kosmetologeja. Molemmista? Joo, kyllä. No mitä kaikkea tällä alalla tehdään? No me tehdään kaikenlaisia kauneudenhoitoalan juttuja, eli niin kuin meikkausta, kasvohoitoja, käsihoitoja, jalkahoitoja. Vartalohoitoja. Jotakin hierontoja, semmoisia rentouttavia ja karvanpuusto kuuluu kanssa tähän ja tämmöistä. No, miksi te olette hakenut just tänne? No, mulla on serkku ollut tällä alla ja se on sitten kertonut, mitä kaikkea tässä on. Ja minä olen ollut niin kuin tosi kauan kiinnostunut tämmöistä kaikista kaunohoitolajutuista ja sitten laittanut kynsiä semmoista. No, mulla kans tuo sama. No onko opiskelu ollut sellaista, kun te odotittekin? On ollut. Onko ollut jotakin positiivisia yllätyksiä? No, se on ainakin positiivista, että täällä saa tehdä paljon, ettei ole niin paljon sitä teoriaa, että enemmän tekemistä. No mistä sitten tältä alalta valmistuneita voi bongailla tuolta työelämästä? No, kauneushoitoloista, kemppareista, jostakin liikkeestä, missä myydään kosmetiikkaa. No minkä tyyppisille ihmisille tätä suosittelisitte? No semmoiselle, joka on niinkö, tykkää olla tekemisissä ihmisten kanssa, asiakaspalvelijoille, semmoisille. Tykkää tehdä niinkö käsillä, että ei mikään välttämättä semmoinen, mikä on teoria ihmisille suunnanmuksessaaksi. No onko jotakin semmoista sitten, mitä pitää ottaa huomioon, mitä ne hakkee? Pitää olla niin semmoinen, niinkö, että valmis ottaa kaikkea uutta vastaan. Että niin tulla, meille tuli vähän yllätyksenä tuo niin jalkahoito, piti totuutella siihen ja sitten pitää olla kyllä siihen asiakaspalvelutyöhön niin kykenevä. No pitääkö osata jotakin, kun tänne tulee? Tai onko semmoisia kriteereitä? Ei. Täällä opetetaan kaikki. Niin. No onko jotain, mistä on hyötyä, kun tulee tänne? Tietenkin sillä on näistä jutuista, mitä täällä opetellaan, niin jos on tehnyt niitä aikaisemmin, niin kyllä siitä. No, mitä valmiuksia tämä antaa niin loppuelämää nähdä, että jos ei jääkään tälle alalle, niin mitä tältä silti niin jää semmoista hyödyllistä? No, tästä saa niin semmoista tietoa arkielämäänkin tulee ainakin omalla kohdalla ollut paljon hyötyä. No, mikä on ollut parasta tähän mennessä teidän opiskeluiden aikana? En ainakaan osaa sanoa, että mikä on ollut parasta, että on tosi mukava niin kokonaisuudessaan tämä, että kun on tykännyt kaikesta, ollaan tehty matkoja Helsinkiin ja Milanoon ja näin, sekin on tosi mukavaa. Ja no, mä kans tykkään lähinnä kaikesta. Ehostus on ehkä eniten semmoinen, mistä mä tykkään.